Joo, eli siis yleisin virhe puhalluksessa. No, sanotaan nyt näin, että ensinnäkin se kurkunpää hallinta on ehkä se yksi, että sinne pilliin humistaa väärin. Sieltä tulee jotakuinkin vappupilli, mä en näe, niin näin. Tai sitten, kun opitaan sitä huminaa tekee, niin sen jälkeen sitä huminaa ei välttämättä hallita. Ja lopulta sitten, kun se humina saadaan hallintaan, sitten pitäisi vielä muistaa, että sormienkin pitäisi siinä liikkua siinä peruskvaakin aikana. Eli ilman sormien liikkumistahan se kuulostaa tältä. Ja sitten kun me otetaan sormet mukaan, niin kauempaa se alkaa kuulostaa ihan kvaakilta se meidän puhallus. Suurin piirtein näin.